Tadashi. Mitä? Tadashi. Se on poissa. Milloin hän palaa? Se kuoli Baymax. Hän oli erinomaisessa kunnossa. Kunnollisen ruokavalion ja liikunnan olisi pitänyt taata hänelle pitkä elämä. Joo. Niin olis. Oli tulipalo. Se on poissa. Tadashi on täällä. Ei. Kaikki väittää, ettei se ole poissa, jos me vaan muistetaan se. Sattuu silti. En havaitse jälkiä fyysisistä vammoista. Sattuu eri lailla. Olet potilaani. Haluaisin auttaa. Tätä sä et voi korjata. Mitä sä teet? Rakennan tietokantaa läheisten menettämisestä. Tietokanta valmis. Hoitoehdotus. Ystävien ja lähimmäisten tuki. Otan yhteyttä ystäviisi. Ei, mä en tarvi. Ystävillesi on ilmoitettu. Uskomatonta. Mitä sä nyt teet? Muita hoitokeinoja ovat myötätunto sekä lohduttavat eleet. Ei tarvii. Oikeesti. Kyllä se siitä. Voi toista. Kiitti, Baymax. Osanottoni tulipalon johdosta. Ei haittaa, se oli onnettomuus. Paitsi, jos ei ollutkaan. Siellä messuilla se naamiomies varasti mikrobotit ja peitti jälkensä sillä tulipalolla. Eli on sen syytä, että Tadashi, se pitää saada kiinni.